kiinni siihen, melkein kiinni käy silleen, ettei se heilu. Kierrän varovasti siihen kelkan toiselle puolelle samaan paikkaan. Ettei hiina heilauttaa, se heilauttamaan. Kyyttyy siihen kelkan viereen. Sitten lähdet kävelemään tonne suuntaan, mistä tuli. Pitkällä tauttina ihan normaalia lenkkivauhtia. Ja ympäri. Ja siitä kelkan vierestä minua kohti. Siellä tuolla. On semmoinen.
hyvä. Menet vielä sinne. Onneksi on huijuva. Ihan siis, ei mitään, ei paha ollenkaan. Joo, ihan sillä oli siis, edelleen sillä niin kuin ääneen. Joo, ei mitään yllätyksiä kyllä tullut. Että Joo. Ihan ok kyllä. Perataan pikkuisen mitä nähtiin asiasta, niin tämä ensimmäinen toimintakyky. Koiran rohkeus. Miten se uskaltaa toimia täällä antautumatta pelon valtaa. Ja vaikka sitä pelottaa, niin se pystyy toimimaan siitä huolella. Niin siinä sillalla on kyllä hyvin moottoria olemassa, että se pystyy kyllä ja se yrittää toimia, mutta tosiaan se rohkeus pikkuisen pettää, että puolustushyökkäyksessä se aloittaa homman, nähdään kyllä, että sillä on halua, mutta kuitenkin se rohkeus pettää, että se ei uskalla jatkaa eteenpäin, vaan se pakenee sen tapasta. Pimeässä huoneessa se ei myöskään sitten enää uskalla mennä Söderholmin ohitse siellä, että siitä tulee sille mörkö ja se ei tahdo uskaltaa kulkea oikein siellä. Halua on kyllä valtavasti taas. Että tämä niin toimintakyky kokonaisuudessaan, niin se on arvosanalla -1 pieni, mutta sillä on toimintakyky. Ja kun se saa enemmän itsevarmuutta ja kaikkea tällaista, niin se paranee siitä kyllä. Sen terävyys, miten se puolustaa itseään, kun se kytketään tuonne seinään. Niin sehän alkoi sanomaan mulle, että älä tuu tänne. Ja haukkuu ja tällä tavalla on suuntautuneena minun kohti, mutta sitten taas millä tavalla se sen tekee, niin se oli enemmänkin avun pyyntöä kuin aggressiota. Niin nyt täällä on tämä rastio kohdassa +1, terävyys on pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Tämä on nyt oikeasti se, sillä on terävyyttä. Mutta siinä on pienempi. Saanut vapaasti syöttää sormia, ei ole tapahtunut mitään. Joo, sillä tämä on kuitenkin sellainen, että kun se koira ei vaan pure sitten sitä tuomaria sen jälkeen, niin jokainen koira, jossa vaan laittaa kypärän päähän ja kaivaa taisteluhaudan siihen ja on siellä poterossa, niin se saa myös saman. Mutta nyt tämä on ihan oikeasti se, että sillä on terävyyttä. Se on pienempi. Joo. Puolustushalu. Se puolustaa teitä laumana. Ja edelleen katsotaan sitä halua, niin se lähti siihen ihan mukavasti, mutta sitten se taas se rohkeus petti ja se meni sinne taakse.
että sillä on halua puolustaa, mutta se on pienen verran. +1. Taisteluhalu. Se haluaa käyttää leukoja ja lihaksiaan tuolla. Pääsin ihan mukavasti keppileikkiä vääntämään sen kanssa. Se oikein vastasi siihen ja tällä tavalla, mutta se ei halunnut kuitenkaan niin kuin suuremmin hakea minua enää. Kun mä annoin sille sen patukan, niin se sitten putosi sen suusta. Mutta kuitenkin toi kelkkatoiminta, se vahvisti arvosanaa. Ei muuttanut sitä mihinkään, mutta vahvisti. Että sen taisteluhalu on todellakin, se on +2, se on kohtuullinen. Se on ihan hyvä moottori siinä toimia. Hermorakenne. Miten se kuormittuu testin aikana? Pientä ylimääräistä liikettä ja tällaista alkoi tulemaan, että kyllä se huomataan, että se ei niin sanotusti ole tasapainoinen. Sen temperamentti pikkuinen vaihtelee ja tällä tavalla, mutta muuten ihan ok. Ei kuitenkaan paineistu ja se pystyy purkamaan ihan terveesti nämä paineet sieltä. Ja se on tämä vakio nyt tässä näin, miten se on tänä päivänä ollut, +1 hieman rauhalla. Temperamentti, koiran vilkkausaste. Kuinka järjestäytyneesti se kohtaa nämä kaikki asiat täällä ja kuinka nopeasti se huomaa asiat ympärillään. Niin siinähän ei ole mitään. Sillä on ihan terveen vilkas. Se kattelee asioita ja osaa laittaa niitä oikeisiin paikkoihin. Ei hajaannu sen keskittymiskyky. Että sitten tuo toiminta tuossa kelkalla, että se hyvin pitkään tavallaan kielti sen, että kun se kelkka tulee, niin se ei ole mikään temperamentista kiinni, vaan omalta osaltaan siitä, että sillä on se pieni reviiri vaan olemassa. Ja kun sitten uhka tuli tarpeeksi lähelle, niin sitten... Mutta se huomaa asiat, kyllä. Ja kovuus. Muistipuoli. Jonkin verran jää muistiin asioita, että justiin tämä Söderholmin hyökkäys, niin se jäi vähän möröksi tuonne pimeeseen huoneeseen. Tynnyri jäi sille mieleen. Yksi pieni napsaus tuli vähän jälkikäteen tynnyristä, kun sä kävelit tuolla nauhalla, ja se huomioi sen ja sitten hätkähti vielä sitä tynnyriä siinä samassa paikkaa. Mutta ok, se ei kuitenkin suuremmin häiritse sen toimintaa, että se on arvosanalla +1 hieman pehmeä. Luoksepäästävyys. No siinä ei ollut ongelmaa missään kohtaa, että se on työtahtoinen luoksepäästää vaan avoin. Ja tavallaan toi pitkä muistijälki vaan vaivat pikkuinen tuossa noin sinne puolustushyökkäyksen jälkeen. Mutta siinä ei ollut ongelmia. Ja sitten laukaus, pelottomuus. Siinä ei ole mitään ongelmaa. Osoitti sen, että sillä on se hyvä korvat olemassa, ne värähti. Eikä se on laukausvarma. Ja sitten meiltä puuttuu yksi rasti täältä näin, mutta ei se mitään. Tulos 155, miinusta 15 toimintakyvystä, eli loppupisteet 140. Täältä puuttuu tämä hyväksytty hylätty rasti, mutta tämä on hyväksytty. Sihteeri korjaa tämän tuolla.